Hei, hyvää perjantaita. Solmu pregame Espoon Metro Areenalla. Täällä on jätkät aamutreeneissä. Konsta kameran takana ollaan täällä katsomassa, mikä on meininki näin aamujäillä, kun valmistaudutaan kannattajan juhlapäivää ja Kiekko Espoo Tappara -matsia tänään illalla. Hieno päivä tulossa. Heikki Liedes, Hese, moikka. Morjesta. Aamujäät tässä lähenee loppua. Tappara-peli tulossa. Minkälaiset mietteet, fiilikset? No hieno ilta tulossa. Ilmeisesti paljon porukkaa tulossa halliin ja päästään haastamaan mestariin. Tuossa oli pitkä reissu. Aamulla jäällä otettiin vähän jalkoja käyntiin tuon bussimatkan jälkeen ja illalla valmiina sitten. Niin, Oulussa oltiin keskiviikkona. Hieno voitto tietysti, sieltä ei ole Raksilasta helppo pisteitä hakea. Millainen matsi oli? No pelattiin hyvin, mun mielestä meidän kauden ehdin peli mitä pelattiin. Ja Kärpät oli kova porukka, tiedettiin, että pitää olla niin kuin alusta valmiina ja siinä onnistuttiin mun mielestä tosi hyvin. Oltiin alusta asti valmiita pelaa ja tänään sitten tietysti sama. Tappara tulee kovaa päälle, pitää olla alusta asti valmiina. Äijä teki maali Oulussa, se oli tärkeä maali. Tässä on nyt ollut paljon paikkoja ja vihdoin meni. Nyt se huomasi jätkistäkin, että jengi innostui, kun nyt se sitten meni. Mikä fiilis? Joo, se oli tässä on ollut paikkoja ja ei oikein uponnut. Hienoa, että meni. En mä sitä sillä lailla vielä ruvennut kerennyt. Tai totta kai sitä nyt haluaa onnistumisen, mutta ei mitään sen isompaa apinaa. Viime vuonna taisi olla 10 ensimmäisen pelin 7 maalia ja sitten oli vähän hiljaisempaa luontaa, että tänä vuonna se menee sitten toisinpäin. Niin sä oot melkein 20 maalia nakuttanut tässä viimeiset 3 kautta joka kausi, niin onko se mennyt silleen, että joka kausi on heti alusta alkanut tulemaan vai onko se ollut erilaisia? Ei, kyllä niitä on ollut erilaisia. Pari kautta tavallaan on ollut sillä lailla, että yleensä alusta on ollut hyvä, mutta on ollut semmoisiakin, että on ollut vaikeita alussa, ei oikein mennyt. Ja kyllä se aina tuppaa vähän sillä lailla menee, että se on aina semmoista, että 10 pelin sykliä. Välillä 10 peliä osuu hyvin ja sitten osuu vähän huonommin ja sitten se siinä pikkuhiljaa aina jossain vaiheessa tasaantuu, mutta sillä se kai tuppaa vähän usein menee kaikilla, ketä maaleja tekee. No näin se on, ja niin kauan kuin paikkoja on, niin kaikki on hyvin. Just näin, siinä aina tietää ainakin, että tekee jotain oikein, kun pääsee paikalle. Just näin, kiitti Hese. Jatka hommiin, niin me jatketaan eteenpäin. Kiitos. Kulo, huomenta. Huomenta. Tappara tulos tänään vastaan, kova matsi. Tässä on jotenkin semmonen vähän spesiaalipöhinä. Tulee tosi paljon jengiä halliin, tietysti tosi kova vastus. Mikä fiilis äijällä? No hyvä fiilis, sitten sanon hyvät työunet tossa noin ja hyvä aamu ja hyvällä fiiliksellä. Niin tässä yöunista puheen ollen oli se Oulun-reissu keskiviikkona. Se on kuitenkin aina vähän raffimpi kuin sitten vaikka joku muu vähän lyhyempi reissu. On jo 8 tuntia istuu tuossa bussissa, niin kyllä siinä ehtii vähän jalat jähmettyä. Kuitenkin eilen käytiin vielä, kun tultiin hallille, niin vähän lenkillä, niin sai siinä valmiiksi vähän jalkoja auki. Otetaan bussikysymys, nuori mies. Millainen paikka on löytynyt Dösasta? Etuosasta on löytynyt hyvä paikka. Mitä sä teet bussissa noin pitkillä matkoilla? No nyt on tullut nukuttu päikkäreitä ja sitten vähän kuunneltu podcastia ja oltu aika lailla puhelimella. Siinä se on aika lailla mennyt. Onko sulla oma tyyny mukana? On, totta kai. Se on hyvä. Hei, Tappara tulee vastaan. Pelasit viime kaudella, siellä voitit Suomen mestaruuden. Ei nyt tietysti ihan sama porukka on niillä, mutta ei se mitenkään heikko. Mikä siitä Tapparasta tekee niin hyvä tällä hetkellä? No totta kai niillä on nyt uusi pelitapa ja no varmaan omaksunut sitä vähän enemmän niin kuin viime kaudesta, että tulee kovaa päälle koko ajan ja yrittää olla niin kuin aktiivisia, niin varmaan se on yksi iso juttu. Pitääkö meidän muuttaa jotain vai pelataanko me vaan omaa hommaa? Mun mielestä meidän pitää luottaa tehdä niin omaa tekemiseen, että mun mielestä me ollaan ihan hyvin saatu sitä omaa tekemistä niin kuin ylöspäin tässä kauden aikana ja valmiiksi. Luotetaan siihen. Joo, sehän oli hyvä peli ja aika iso voitto. Tuossa Hese sanoi, että oli ehkä kauden ehjin peli Kiekko Espoolta. Ootko samaa mieltä se Oulu-peli? Kyllä. Jos oli niin kuin ekasta erästä lähtien oltiin jo niin kuin hyvin pelissä mukana. Että oli varmaan just niin kuin ehjin, niin kuin Hese sanoi, ehjin peli tällä kaudella. Täällä vietetään kannattajien juhlapäivää tänään pelissä. Tulossa paljon kannattajia ja juhlitaan tietysti heitä myös. Espoolla on hyvät kannattajat. Minkälaisia terveisiä lähetät heille? No totta kai kiva että olette hallilla, että täällä on hyvä meininki ollut tähän astikin, niin pidetään se yllä. Hyvä. Kiitos Kulo. Kiitos. Siinä kuultiin Hese ja Kulon mietteitä ja hieno päivä tulossa tänään. Siis kannattajajuhlapäivä täällä Metro Areenalla Tappara vastassa 19.30 perjantai-illan matsi. Hienoa, että olette kaikki täällä tänään, on hieno päivä.